Bhaktan täytyy hoitaa hänelle määrätyt kunniakkaat velvollisuudet aineellista etua tavoittelematta. Harjoittamatta liiallista väkivaltaa hänen on säännöllisesti suoritettava antaumukselliset tehtävänsä. Te pyydätte meitä luopumaan lihansyönnistä, mutta itse syötte vihanneksia. Eikö sekin ole väkivaltaa? Vastaus on, että vihannesten syöminen on väkivaltaa, ja myös kasvissyöjät harjoittavat väkivaltaa muita eläviä olentoja kohtaan, koska kasvitkin ovat eläviä. Materialistit surmaavat lehmiä, vuohia ja monia muita eläimiä ruuakseen, ja bhakta, joka on kasvissyöjä, tappaa myös. Säkeessä sanotaan kuitenkin merkitsevästi, että jokaisen elävän olennon täytyy eläkseen tappaa muita eläviä olentoja. Se on luonnonlaki. Jivo jivasjo jivanam, toisen kuolema on toisen elämä. Ihmisen asemassa tätä väkivaltaa ei saa käyttää enempää kuin on välttämätöntä.